اه طبعا هيكون ما
Titanic. Yeah, look. A whole one. Ya la que ya va la noche, a ver, ¿tú crees? How would you like that? Would you like me that email? Puffer. Itte. Jos mä olisin ottaa aina, mä laittan. Jos sä uutis kiinni tältä kyllä. Jos sä uutis kiinni tältä pofa ushaaku. Uutis kiinni tältä pofa ushaaku. Kopas. Lähtö mitä tistää on uraatis. Semitis. Ito on seba välyn. Ito on seba välyn. Värjä siinä. Tortsi. Tikkokot. Tontti jäve. Sepä ranko. Fie, nyt se pofaja. Dikaani. Ja sit vielä maasik pofa. The ass cowboy. Otta GPS:n.